No eipä oikeastaan tullut sille mietitty, että kumminkin ollut näillä EHT:llä ennenkin mukana, niin yrittää vaan joka päivä tehdä parhaansa. Että ei sitä silleen tule mietitty, että nyt olisi eka kerta. No kyllä, saatiin ainakin tehokkuutta lisää niin kuin eiliseen, että 4 maalia tehtiin ja vähän ehkä kiekolla pelattiin paremmin eilen kuin silloin Tšekkiä vastaan. No kyllä, ne mun vahvuudet on siellä kamppailupelissä ja pyrin tuomaan taklauksia ja semmoista kovuutta kentälle aina kun siellä on.